päivää, motherfucking äiti! En huomannut, että olitte Hyvinkään Lidl. Raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? Ei ainakaan Marsi ajatella. Yksi erityinen jäätelö, mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi kana. Jäätelöpatukka. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään elämä risaiseksi. Mä lähden. Ja ostan sieltä leipää. 9! Not 6, but 9 pack! Leipää. Mikas kävikään? Nimittäin 9. Tuotteet, jotka ostin. Leipää. Leipää. 2 kappaletta leipää. Instant King Lee nuudeleita. Maku. Leipää. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Jääteleitä! Löytyikö? Leipää. No vittu! Saatana perkele! Mä oisin ollut mun... Kana. Jääteleitä! No vittu ei! No 8!